Oikein hyvää maanantaipäivää ja terveisiä Kuopiosta. Kävin ranneleikkauksen jälkitarkastuksessa. Onhan se vielä vähän kippeä, mutta kyllä luojan kiitos, niin työluvan niin sanotusti sain, että viikon päästä maanantaina töihin. Täytyy testata taas tätä uutta kameraa jalustaa, kun ostin karhuteippiä kaksipuoleista. Niin kello on kohta jotain varttia vailla. Kohta yksi, niin nyt ollaan jo poispäin menossa. Kyllä siellä aikaa tuhrautuu kaupunkipaikassa. Aamulla läksin 8 jäljestä ja pikkusen oli ajat myöhässä. Aika nopeasti sitten jouduin jo pois sieltä sairaalasta. Sitten kävin oikeastaan en muualla käynyt kuin Puuilossa kävin vähän jouluhärpäkkeitä, hautakynttilöitä ison repulsen ja sitten ostin sellaisen ikkunan jouluvalokoristeen, kun yhdestä huoneesta särky viime, eihän ne ole yhden talven kestävät. Ostin vielä pari sarjaa, oliko niissä 360 LED-valoa per sarja, niin jos laittaisi nuo pihaa uusi valaistuksiin, toisistaan näkyviä kaksi sarjaa, kun ne oli läpi kesän kahdessa kuusessa ne valosarjat, niin toisista on toinen valosarja sammunut ja toisessa on ainakin niin myrsky tuli riepotellut niitä, niin jos ottais pois ja laittais vähän lisää vielä. Kuopiossa satoo vettä, vähäinen ristavettä satoo kun paistoi aurinko, pilkahti. Täällä on tämmöstä sumusadetta. Tässä on tuo Soittu niminen paikka. Tämä on se sitten Soitun lampi tuo. Ei kai tässä tämän kummempaa. Tosi mukava on mennä maanantaina töihin. Päästä on jo jouluaattoja. Taas on vähän lommaa. Minä lopetan tämän kuvauksen, kun alkaa enemmän vettä satamaan. Palataan tuossa toisella kertaa. Heippa!